Tänään koitettaisiin korjata tämmönen Cobra autohälyttimen avaimen perä härdelliä. Otetaan täältä nämä sisukset esiin ja patterit tökätään tuolta pois. Ja tässä oli semmonen juttu, että tämä isompi nappi, niin tämä toimi huonosti. Kokeillaan vaihtaa tuo nappi tuonne. Pannaan tuosta vähän taika-ainetta tuonne ja kokeillaan saada se tuosta tinattua irti. Noin. Sitten putsataan siitä vähän. Vähän sen ja tuolta uusi nappi siihen. Tuo pannaan roskiin tuonne. Ja. Keilaanpa saataisiko me se siihen laitettua paikalle tuo uusi. Siinäpä se ois. Putsataan tuosta vähän fluksia pois ja pannaanpas patteri sinne paikalle ja napit näyttäis pelaavan ja tuo kumilenkki tuohon vaihdetaan vielä ja siinäpä se ois ehjätty Cobran sääji.